Täysin ohjelmoitava turbojet, monitoimiauto ja moottoripyörä. Uskomaton määrä liikkeitä. Turbojet tekee vaikka mitä temppuja. Nyt tulee uusi Muumilevy. Levy täynnä muumihittejä. Käsillä nyt taputtakaa YKK. Uusia kivoja muumilauluja. Kun muumin peikon synttäreitä juhlitaan. Nyt kaupoissa myös vanhat muumit. Minihintaan. MTV3 tekstikanava. Sää tänään. Ensi kerralla 2+-ohjelmassa puhumme muun muassa kuumekouristuksesta ja odottavan äidin hyvinvoinnista. Annamme myös ohjeita, miten voi irrottaa vaikeat tahrat lasten vaatteista. No niin. Kuinka kauan olla saa sinun kanssas, ystäväin? Tiedät, ettet kauakaan sä viivy vierelläin. Saakeli, se tietää, että mulla on aviomies mukana. Miltasi en koskaan lähde, lupaan sulle sen. Luotasi en tosiaankaan lähde, lupaan sulle sen. En koskaan, en koskaan, en koskaan. Rakastava luka, sua tarvitaan. Sunnuntain piirretyissä seikkailevat lasten suosikit. Tapaluuka ja Magian mestari tarjoavat jännitystä. Vauhdikkaita veijareita ovat myös Äly ja Väläys sekä Tipi ja Sylvesteri. Ooh, I've always wanted to tour the Eiffel Tower. Se on täällä! Suoraan viidakon! Ihanan söpö! Söpö apina! Roikkuu mukana! Helli ja hoida omaa pikkuvauva-apinaasi ja kuule kuinka se ääntelee! Syötä banaani, ota kavasti! Little Monkey Lost and Friends -torilla! Kun sitä puristaa, se villiintyy! Little Monkey Lost, Mini Monkey Lost ja Gorilla! Saatavina kautta maan! Wow, mitkä kynnet! Luksus kynsisetti. Kastellaan ja pilkutellaan. Kuviot sumutus. Taas kynnet kimaltelee. Magic, magic bro! Luksus kynsisetti. Väri vaihtuu lämpimässä vedessä. Uusi kynsilakkatehdas. Värit villit sekoittuu ja kynnet kaikki kaunistuu. On heille takas kiiltävää. Fashion magic, fashion magic bro! Pois pestävän kynsilakkasi voit värittää millaiseksi vaan. Salaovet aukeavat. Muumiot heräävät. Uskallatko sinä ratkaista Sphinxin ikivanhan arvoituksen? Suuri seikkailu odottaa pyramidin uumenissa. Sphinx. Laatupeli on Ravensburger. Varo Blackjackia. Minua kestä. Vain Magician voi kysäyttää hänet. Cyber Magician. Käytä cyberhanskaa. Tulta! Ohi meni. On otettava käyttöön Magic Razor, etuosassa ohjukset. Siitä sain! Magician, saatavana kautta maan. Uusi Super Rebound, jossa on akrobaatti Teli. Super Rebound. Kylkiajo, voltti, hurja tuulimylly ja vaikka mitä. Super Rebound. Vahvempi, raju radio-ohjaus ja TMH-akku. Super Rebound. Tyko RC teki siitä suuremman, nopeamman, ilkeämmän, makeemman. Super Rebound. Tykolta. Uusi Super Rebound TMH-akulla. Nyt Tykolta myös täystoimintoinen Gannet Heat-sarja, Mini Cooper, uusi Beetle ja Pajero.